Tiesitkö, että voit hoitaa kaikki energia-asiasi verkossa? Kuopion Energian online-palvelun avulla hallitset sopimuksesi, tarkastelet laskutustasi ja seuraat kulutustasi vaivattomasti ja milloin se parhaiten sinulle sopii. Säännöllisesti käytettyinä palvelut antavat hyödyllistä tietoa omasta energiankäytöstäsi ja tuovat selvää säästöä. Täysin uusi Nokkela Energiavahti on valtakunnan edistyksellisin energiankäytön seurantaväline. Sen avulla voit tarkkailla ja tehostaa sähkön ja kaukolämmön kulutusta ja säästää näin rahaa sekä ympäristöä. Palvelun hyödyntämisellä ja oikeanlaisen energiatuotteen valinnalla voit parhaimmillaan säästää jopa 10%. Nokkelan avulla voit myös vertailla omaa kulutustasi vastaaviin käyttökohteisiin, olipa asuntosi tai kiinteistösi minkä kokoinen tahansa. Jos huomaat kulutuksesi poikkeavan vertailuryhmäsi keskiarvosta, voit analysoida siihen johtaneita syitä ja ryhtyä tarvittaviin toimenpiteisiin. Jos haluat kannustaa itseäsi selkeisiin säästöihin, se onnistuu asettamalla budjettitavoitteita ja seuraamalla niiden täyttymistä. Palveluun voit myös kirjata kiinteistössä tehdyt toimenpiteet ja tarkastella niiden vaikutusta energian kulutukseen. Myös ammattilaisille Nokkela tarjoaa erittäin kattavan valikoiman ominaisuuksia, joiden avulla suurienkin kiinteistökokonaisuuksien seuranta ja vertailu on vaivatonta ja tarkkaa. Kätevimmin seuraat energiankäyttöäsi mobiilisovelluksellamme, vaikka kotisohvalta käsin. Varsin nokkelaa, eikö totta? Kuopion Energia. Sen tuntee.